Tervetuloa, kun katsot tätä videoa. Tällä hetkellä mä oon Carlos ja nyt me pelataan Krunkeria. Mä en keksinyt kyllä kovin muuta. Se on tyyppi. Bra, mä just pääsin peliin ja nyt tää vitsi peli päättyy. Okei, ihan sama, mä menen seuraavaan. Ja jos ootte uusia mun kanavalla, niin käykää tilaa mun kanavaa ja ottakaa peukkua ja ottakaa muuten kelloa päälle, niin tehän saatte sitten ilmoituksia, kun mä teen uusia julkaisuja. No, mä en kyllä tiedä vielä, kuinka usein mä teen niitä julkaisuja, mutta mä vielä mietin, että varmaan 3 videoa ehkä viikossa riittää, koska en mä nyt niin paljon rupea tekemään nyt videoita. Mä en jaksa ja muutenkin alkaa ihan just koulu. No ihan sama, mennään tähän videon pariin. Tuolla on joku. Sä oot niin lovi. Mä oon James Bond. Hyvä! Chilla, Brady. Seis. Wait a minute, oliko toi äsken sama tyyppi? Legitimity. Tuolla on yksi tyyppi. Mä oon kuullut, että toi pistoli ottaa enemmän damagea kuin tää assaultti. Mä en muistanut aseita ulkoa, koska mulla on vaan niin huono muisti oikein. Sä et tapaa mua. Mä oon 30 kelttiä. Mä menen piiloon, koska mä haluan ensin nopeasti piilottaa ja tuloa. Se oli muuten sama tyyppi. Entä mä äsken mennäsin tapoin. Mä en tiedä mitä mä oon puhunut. Sama tyyppi. Mä voisin tän pelin jälkeen käydä. Mä voisin tän pelin jälkeen käydä vaihtaa mun asetta, koska mulla on niin huono ase. Tässä pelissä on minigani, SMG ja niin. Mä olin äsken mä olin vaan 13 heittiä. Ja peli päättyy. Yes, ja victory kyllä. Joo. Ja älkää ihmetelkö noita taustaääniä, koska mä oon yhdessä nuorisotilassa, niin braa! Älkää välittäkö. Seuraava peli. Bro, miksi kaikki poraa mua? Tyypit menee oikein hermoon. Okei, tulkaapa tänne. Minä. Wait a minute. Mikä häkkeri tosta tulee? What? Wait a minute. Häh? Siis tuliko se tosta laatikosta läpi? Kato, moro. Siis oikeesti. Jos mä saan tänne kohtauksen kuvattua, niin oikeesti ihmettelen. Enää poistii sun naamaista. Hedu, Mä sain hedun. Mitä pitää kaveri ampuu? Mä en tehnyt sulle mitään. Kato, kukas siellä? Noin. Jajaa. Mä katson, oliks tuolla ylhäällä ketään tyyppiä. Joo, toi tyyppi. Kuoli. Ai, kuka mua poraa? No ihan sama. Mä oon aika monta kertaa tappanut tyyppejä, niin nyt oli sitten mun vuoro. Tähän kohtaan mä äsken kuolin, just tuohon. Mä tohon kohtaan uudestaan muuten kuolen. Noin. 29 helppiä. Äsken olin vaan 13 heittiä. Joo, et sä jaksa. Kaikki nää, 10 helppiä.
Hello, motherfucker. Victory taas. Joo. No niin, mutta niin. Kiitos, että sä katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Sen saakka se oli. Moro!